vaan kaikille! Nyt kun lämpötieto vihdoin noussut kesäisiin lukemiin, on aika käydä läpi mun tän kesän ämpärilista. On muuten ensimmäinen kerta, kun mä ikinä edes teen tämmöten listan itselleni, mutta jos tän avulla vaikka tulisi tänä kesänä tehtyäkin jotain. Eikä vaan möllötettyä koko kesää jossain sohvalla. Ja hei, teilläkin on mahdollisuus haastaa mut tekemään tänä kesänä jotain. Mutta tosiaan katselkaa tää video ensin, että te ehdottele samoja juttuja, mitä mulla on jo tossa mun listalla. Tää on kesän 2017 ämpärilista. Yksi käy keikalla. Mä siis tykkään ihan virusti livemusiikista ja mä haluaisin käydä festareilla. Mutta tänä kesänä ei rahatilanne anna periksi lähteä minnekään festareille. Mutta johonkin yksittäisen artistin keikalle lähtisin hyvinkin mielelläni. Toisena listalla löytyy, että valvoa auringon nousuun. Tää nyt ei sikäli ole mikään hirveän hankala toteuttaa, koska ei tää vaadi muuta kuin yhden baarireissun, mikä menee pilkkuun asti. Mä en kyllä muista, että koska mä olisin viimeksi ollut baarissa pilkkuun asti. Voinhan mä valvoa kyllä muutenkin, ettei se mitään baarireissua tarvitse. Kolmantena on, että tutustuu uusiin ihmisiin. Oikeesti mikään ei ole niin kiva kuin tutustua uusiin ihmisiin. Jostain syystä mä en ole kyllä hyvä tutustua uusiin ihmisiin, vaikka mä sitten tykkäänkin. Mutta tänä kesänä mä tosiaan haluaisin tutustua uusiin mahtaviin ihmisiin. Neljäntenä on, että opettele kärrynpyörä. Mä oon oikeesti opetellut jo monta vuotta tekemään kärrynpyörää, mutta mä en ole vielä onnistunut siinä. Mut hei, mä voin oppia sen tänä kesänä. Viidentenä mulla on listassa, että käy Suomenlinnassa. Tää tulee toteutua hyvin todennäköisesti, koska mä oon tosiaan puhunut vähän mun isoveljen kanssa, että vois tosiaan käydä siellä. Mä siis kyllä oon käynyt Suomenlinnassa ennenkin, ettei olisi edes ensimmäinen kerta. Mutta mä haluan käydä siellä, koska siellä on mun mielestä ihan pirun kivan näköistä. Kuudentena mulla on, että tee jotain hetken mielijohteesta. Tää voisi esimerkiksi olla sellainen, että päätän aamulla, että helkkari mä lähden tänään päiväksi Helsinkiin. Tai jotain muuta vastaavaa. Seitsemäntenä mulla on, että opettele ollie. Ehkä vähän hävettävää tunnusta, että mä en osaa edes ollie, vaikka mulla on ollut skeittilauta jo 2 vuotta. Okei, mä oon kyllä osannut ollie joskus, mutta ei varmaan onnistuisi nytten. Saas nähdä, kuinka paljon mä tuun tekee tuttavuutta ton asfaltin kanssa, kun mä opettelen sitä. Kahdeksantena mulla on, että kokeile jotain uutta. Haluaisin muun muassa käydä suppaamassa tai kokeile muuta jotain vastaavaa kesäaktiviteettia. Yhdeksäntenä mulla listassa on, että lue kirja. Mulla on kirjahyllys aivan jumalaton määrä kirjoja, mitä mä en oo lukenut. Ja se vähän harmittaa mua. Mä oon vaan niin pirunlaiska lukea, vaikka mä tykkään lukea. Mutta tänä kesänä mä luen vähintään sen yhden kirjan, ei pitäisi olla mahdoton tehtävä edes multa. Kymmenentenä kävele kaatosateessa. Lämpimät kesäsateet on vaan jotain niin parasta. Ja se tuoksusateen jälkeen on jotain niin ihanaa. Ja viimeisenä mulla on tässä listalla, että opettele spagaatti. Mä oon nyt oikeesti yrittänyt työstää sitä liikettä 9 kuukautta, mutta mä en vielä onnistu siinä. Mutta ehkä mä tänäkin sen onnistun siinäkin. Pitää vaan muistaa venytellä ahkerasti. Siinäpä olikin lista asioista, joita mä haluaisin tehdä tänä kesänä. Nyt mä heitänkin pallon teille. Eli laittakaa kommenttiboksiin ehdotuksia, mitä te haluaisitte mun tekevän tänä kesänä. Totta kai mä sitten parhaani mukaan yritän saada vähän todistusaineistoa tänne somen puolelle, että mä oon sitten ihan oikeesti toteuttanutkin näitä. Katsellaan sitten kesän lopussa, että kuinka mä oon suoriutunut mun omasta listasta ja teidän tekemästä listasta. Ja jos multa jäi jotain tekemättä, niin luvassa on kylmää kyytiä. Kiitti, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!